rokotehaita niin. 10 000. Miksi te leitte mulle luurin korvaa? Anteeksi, mä vaan, en mä oon vienyt kenellekään luuria. Mistä ajatatte kansanmurhaa? Yle toimittaja, käy käsiksi sinne. Yle toimittaja on käydä käsiksi. Vitu halvat vuorot. Tämä on kyllä hyvää niin mainosta tuolle liikkeelle. Siinä Ylen toimittaja juoksee vakoja kamera heivu. Ja vaikka tunnelma edelleenkin enimmäkseen rauhallinen, niin... Onko ollut mellakkaa? Mellakkaa! Rauhallisissa tunnelmissa. Oi Ylen toimittaja lapainen. Palkatkaa meikä sinne Ylelle toimittaja. Mä aloin vähän hiilostaa enemmän. Tämä on kyllä aito sotatoimittaja, joka on aivan mukana.